Decoron Design on suomalaisten korutaiteilijoiden laadukkaiden jalometallikorujen kanava. Upeat käsin tehdyt korut ovat tekijöidensä korupajoissa yksilöllisesti suunnittelemia ja valmistamia uniikkikoruja. Verkkokauppamme valikoimassa on tunteella luotuja tuotteita. Korutaiteilijoillamme on käden taitojensa lisäksi alan koulutus ja vahva visioinnin lahja. Keskuudessamme on kulta- ja hopeaseppiä, muotoilijoita ja artesaaneja. Decoron Designin tavoitteena on myös tehdä näiden tuotteiden ostamisesta mahdollisimman vaivatonta ja miellyttävää. Samalla tuomme lahjakkaille taiteilijoille ja koruseppille oman markkinointikanavan, päivän vaatimusten mukaan. Lahjakoru kertoo niin antajan kuin saajan yksilöllisyydestä, eikä vähiten korun tekijästä. Korujensa mittainen verkkokauppa. Aito, vaivaton ja yksilöllinen. Decoron.fi. Tutustu!